se nyt perussääntö, että tulee nyt tätä viilentää, niin se vie. Se ei ole mun semmoinen niin kuin harrastus, mutta amerikkalainen yhteiskunta. Jatkettavaksi myöskin, mutta kysytään aineistoa, jos... Niin, jos se siitä on kyse. Josko kerrokin oikeasti vielä? Tässä olisi ihan mitään. Mä tuun tähän jo. En mä näe huomioon lähteä tää tyyppää. Haista. Ihana tuo. On joo. Mikä tää on? Tää on ajan palaa. Palaaks tää? Onks tää se meket palaa tuolla? Saat. Oikeesti tää on mun suu. Sumu, kato. No kummiski. Jäädä, mikä me testaa? Mä oon netis tästä uudet liput. Mä soitan saman tien sinne. Mieti mikä se on. Se tarkoittaa uutta kapparisuu. Miten se ruoka saatais nyt selitettyä? No... Mun rahat riittäis se jo kyllä. Niin. Ja sit tulee perjantai lisää. Mulla ei oo niin... Tänään on tiistai jo. Eli jos tänään on tiistai, niin monen, mitä sä ajattelet, että milloin lähdetään? Torstaa pari yötä voisi ottaa missä. Eikö se ois aika hyvä? Eikö se ois aika hyvä? Ois hyvin mielenkiintoista kyllä. Nyt jää ajattelemaan. Ja sitten kun nyt ei ole niinku mulla jo niinku sitä kun niinku silloin just silloin saattoi kauppa aamun olla se hirveä olo, niin mä veikkaan nyt kun jos menee normi olo, niin mä veikkaan että kyllä jopa vois kävellä edes takas. Mä menisin heti uimaan sit lähtäis kaupalle kun mä olisin virkistynyt, eiks niin? Niin. Ai tänään? Ei kun milloin kaupalle? Ai niin, totta, kyllä ruoka on loppu jo, totta. Saataisikö me sen verran, että me pärjättäisiin? Huomenna olisi kyllä ollut parempi kauppa. Miten me voitaisiin pärjätä tänään? Tänään? Mitä meillä on? Mitä? Mitä meillä on? Mitä meillä on? Onneksi meillä on vielä roskia. Kaikki on kyllä hitto melkein syö. Mitä on? No mitä on oikeaa ruokaa? Jo niin kuin vähän pitää herkkua, tuollaista leipää on, pärjää on pientä. Mitä jos tehdään niin, että vedetään päivä herkulla ja haetaan illaksi tuolta pizzat? Kerta kaikkiaan kokeillaan ja huomenna mennään aamusta kauppaan. Tarvii sen verran vähän. No se on kuitenkin sivuseikka se ruoka, me saadaan sitä nyt mistä vaan. No joo, se on semmoinen, että siihen voi vaikka mennä pari pizzaa ostaa, että lämmittää täällä uunissa tai mikrossa. No mäkin mietin, mitä mulla on. Mulla ei ole mitään, se kaksi jota olisi ihan hyvä. Mutta jos huomaa, jos keskiviikkona lähtisi kauppaan, niin se torstaina lähtee, se on vähän niin kuin... No kuka ei sitä mene tänään kävelemästä kauppaa. Niin. Jossain vaiheessa. Meillä on päivän aikaa, niin siinä on kiva ohjelma. Otetaan se projekti, kävellään kauppaa ja takaisin piste. Joo, ja sitten jos oikeasti alkaa, niin... jos oikeasti on, tulee siihen matkan vuoro, niin sitten tullaan taksilla vaan takaisin sitten. Jos... matkalla. Kävellään niin pitkään pystyy, jos se saa huoltoaseman, no se on kyllä niin lähellä sitten, että kävellään vaan. Ostan tuota kanarisottoa, sitä. Joo, se riittää pitkä, koska nythän mä söin niinku tupla-annoksia, kun mä ajattelin, että nyt vedetään se ruoka pois. Niin, koska mähän söin nyt, muutenhan sitä risottoa olisi vielä jäljellä varmaan kuin annos. Niin. Mä vietin vielä, että Helsingissä mitään. Mulla on tilillä. Entä ne mustikat? Onko ne mustikat? Ei, nää on Jonin pakkassa, sehän se tarvitsee. Okei. Okay. Päivää 4. Niin kyllä. Ota nyt. Tää on hyvä, eikö se ole? Hyvin mielenkiintoista, kyllä. Ei, mä nyt soittaa. Mä nyt tänään. Kannattaako ensin soittaa sinne bussiin? Ei, kun se on nyt se sivuseikka. Ensin mä soitan nyt tuohon tuohon. Pihkolo. Tää taas sitten en. Tää on kyllä hyvin mielenkiintoista. Ja sit tulee ensin. Mm.
No, tässä on Katja Haak täältä huoneesta 19. No moikka. No kuule, sen verran hyvin, että mä ajattelin kysästä, että onko tässä mitään mahdollisuutta jatkaa kahdella päivällä. Niin, kun ei malttaisi millään nyt lähteä vielä pois. Niin totta. Joo. No niin, varma. Joo, mä huomasin. Sehän on aika kiva. Kiva tuota. Joo, me oltaisiin nyt se 2 yötä kuitenkin sinne, eli tänään torstaille. Joo, ja voidaan jäädä tähän samaan, niin. Eipä joo. No kiva, laitatko sä laskun sinne sähköpostiin ja vai miten se? No se edellinen oli joo. No anna tilinumero, kun mulla, vai onko se niin no anna tilinumero, kun mulla ei käteistä ei ole, niin tota, se on helpompi sitten tililtä. Joo. No niin. En mä ottanut joo. Mä siivoin itse. Mä nyt oon jo melkein siivonnut, mutta kun me ajateltiin, että ei tätä vielä malta lähteä. Että tota. Niin joo. No tässä on ollutkin 2 päivää aivan hiljasta, mutta jollain tavalla on nautittu siitäkin, että on hiljasta. Että tuossa vähän oli sitä mekkalaa, mutta ihan mukavasti. Mennyt täysin tää loma kyllä ja kivat ilmat ja. Ai se juu, ei, nehän ei ollut vaan hetken ja lähti. Tai no ei sen isompaa mekkalaa, ei siinä ihan niinku normaalia. Hiljaisuushan oli kuitenkin ajallaan, että ja kivahan se on kuin elämää ympärillä, niin. Joo, joo, on se näin, joo, joo. Joo. Joo, kyllä mä. Joo. Niin se kuuluu ollakin kyllä. Joo. Ilman muuta, joo. Et kyllä sit jos ei hallitse hommaa, niin kannattaa ottaa se siivous. On joo. Niin, niin. Kyllä. Joo, ei, niin kuin sanoin, että mä oon tosiaan hotellisiivoijana ollut vuosikausia, niin kyllä se homma, joo, niin kyllä tässä on siivottu enemmän ja vähemmän, niin tota. Mikä, ei, mulla meni jossani. Niin tota. Mutta ei se mitään, me lähdetään tästä kävelee kaupalle ja hakemaan vähän lisää ruokaa ja maksan pois tämän tuota. Joo, ei mitään, kiitos, on kiva kun järjestyy. Me lähdetään sitten torstaina 12 aikaa. Joo, jos mikä. Joo, no mut kiva juttu. Moikka. Hey.
Ihan toinen ääni kellossa. Mäkin kuulin. Sehän nauroi ja jutusti ja se oli ihan niinku... Mäkin kuulin jo tänne asti. Nyt niin, kupo kafe. Se oli niin iloisia siellä. Sehän oli ihan siis... Siis se oli ihan kuin toinen ihminen. Ehkä se on. Kaksos. Identtiset kaksos. Identtiset kaksoset. Okei, no me saadaan noita pakaa. Niin. Koska mun mielestä siinä kato, niin kun mietin tästä, jos joku tuossa tulee nopea, niin ei se nähä päästä, mutta jos tulee takaa, niin sit se näkee meidät. En mä kulje sen. Ja jos meidän auto olisi, sit tulee hyvä video. Tässä on nää. Monta pesää. No ei. Ehkä vielä, mutta sekä matkalla sinne hotelle. Ehkä. Ai niin, tosta tulee nyt se mökki. Se puna. Ennistään kaikkea. Niin. Oh. Ai niin, se oli sunnuntai tapahtunut. On vähän, kato, piilossa toi kyltti. Ois oikeesti. Oot. Noin. On iso. Siinä on kuollut mänty. En mä astu sen päälle, mutta mä laitan sen liikkeelle, niin siitä tulee hyvä kuva. Tää on video. Ei se oikein halua bungahtaa. Vittu ois tänään, ois kyllä nukuttanut pidempään pois. Niin ois. Musta tuli eilen mieleen, niin se ois siitä kätevä jatkunut siitä. Muura aina hämähätti mun kädessä. Joo. Sitähän ne kyttää. Päivän päälle mitään. Ja katsoo, että miksi emme tulla kotiin. En tiedä, että me ollaan kotiin. Ne ei ole pahaa, mutta niillä just kaksi päivää ei ole. Isohan ei tarvita ajan kuulua. Laskeen siinä.
Mitä se on? Mitä se on? Ei, mutta mä näin, oliks se niinku yhden paikan vessa vai yks? Ei, kaksi siellä oli kohtia, mutta se luuli se nainen tietenkin. Se on joku yksi. Kaksi olee siellä oli vielä verkset kahdessa. Niin, niin, okei. Okay. Eikö ihanaa tuolla täällä, mutta tää on loma. Nyt on lomatunnelma, eikö se ole? Oh. Kerran se kesä. Ja kymmenkin tekee aloja. Mikä paljon. Tuo rekka mietin. Näkis, et se alkaa tulla päin. No mä iskisin ensin sua polveen. Se olis polveen heti. En usko, että sä siitä löytää hirveästi surua. Niin. Kato bussi, voisko toi olla se? Eikö se on rekka? Eikö se? Tänne komppi. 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 Herra. Huh. Tuntuu näkyy. Oli joo. Tai Petsä pitäis kytkeä pois. Olisitte pitänyt sanoa, että perunnetulta tässä. Sieltä tota... Niin, niin. Ehkä se tekikin, niin ei voi tietää. Ei se voi, koska pääsee. Ai. Totta. Mieli. Totta joo. Rekka vie lisää ruokaa kauppaa. Mahdollisesti. Joo, varmaan vielä kohteet tuotteita, kun tonne päin on menossa. Kiva, kun sä säälit jo kuskia. Katsotaan vielä viimeisen kerran. Vielä kerran. Me voidaan nähdä se oli vielä sieltä K-kaupan pihalta. Se on mahdollista, mutta ehkä epätoinen kysymys. Me ei kumminkin kestä kauan käväilyä tossa siinä. Koska tota, sehän kaartaa todennäköisesti. Niin, se menee sinne ikalliseen. Niin, niin, niin. Totta sä sanot. Eli nyt hei, nopea, juosta, juosta. Tavallaan se takas käveleminen olisi kiva, koska sit kun on, olisi vihdoinkin perillä, niin sit vaan lässähtää, laittaa tuulettimen päälle, oven auki ja lässätää siellä sänkyyn. Ja niinku vaan makoilee ja nukahtaa. Otapa ikään. Toisaalta se olisi vasta tuskaa. Ja tässä kunnossa. Kyllähän me normikunnossa. Tultiinhan me sieltä painavien kassien kanssa ja siellä tota... Kyllä, mökiltä. Niin. Karkkila. Karkkila. Igloon. Talvimökiltä tultiin silloin elokuussa. No ei se talvimökki. Tai se oli, se no, niin se mökin nimen joo. Niin, niin tota, tultiin tämä. Juu. Toki tässä on ekstra kilometri. Ei. Katsotaan, kello on 26. Tulee kuin isompi, mä kuulen. Mäkin kuulen, katsotaan. Mennään vähän sivuun. Näytä täällä me ollaan. Hei hei! Niin matkalaukki joka täällä. Vähän eksyksiksi. No jää. Buu. Huomaatko, että mä kuulin sen kuulon? Että se sattuu jo korviin. Aivan. Koska mä oon tottunut, että mä kuulen himmeellä, niin kun mä avaan korvat, niin herra jumala, mä kuulen kaiken. Tekee se oikein. Joo. Tosta on ihana laituri. Tosta vois makoilla ja uida ja makoilla. Se olisi tuolla pitkä omassa. Jäädään sille. Ehkä sillä on niin, kun meidän pitää mennä. Ehkä sillä on ollut stressiä, kun on sauna projekti. Niin, on oikein paljon on tietää. Et sekin voi olla silloin, että siellä oli paha hetki. Se meni kuitenkin vasta. Eikö se soittanut taas? Ei se ole selvästi. Siitä tuli juttuun niin paljon, että tota... Taas se hotelli juttu, että se ymmärtää. Se alkoi taas kehua sitä, kuinka hello siistiä, kuinka tää hieno on huone, että koko talossa. Sitä alkoi hermostuttaa, eikö he niinku hermoille, kun hermostuttaa, kun se alkoi stressaamaan, kun se sanoi, että hotelli siivoo, niin ajattelin, että nyt se katsoi, minkälaista jälkeä. No ei, mut jää aina hyvä ja tiedän sen. Ei, kun se jää, alkoi miettiä, että ai niin, sen jälkeen.
että ei ole kyllä niissä sanoja, että kyllä ne... Kato, tossa tuli auto vastaan. Siivoilu. Niin joo, tätä. Ei ole tarvinnut kyllä siivouksesta koskaan valita. Mennään tosta suoraan vaan. Mä jaksan tuon pikkumäkeen. No mut tiedä, mieti paljon se oikoo. Ei oo väliä. No mä mietin vähän samaa. Mä niinku arvon kahden välillä. Pitääkö kiertää vai? Kaarta. Toi on kyllä. Vatsa toimii nyt. Aijaa, turvaa. Wow. Joo. Me käsitettiin nyt väärin, että pitää edes kompata, ei ole sana. Kun on tota. Ei mikä kieppi, me nyt tehdään tos päässä. Ei se ole kieppi. Se on pieni kiemura. No eipä sillä ole väliä, kun tietää viimeiset askeleet. Kyllä mä menen. Ja vähän taksilla takas. No kyllä se on samaa sua. Niin. Joo. Tuli nopea ja siinä oli semmonen hyvä perushinnoittelu. Mennäänkö siis tuon uudelle bussipysäkille? No. Sattuuko sua? Mä veikään 2-3 minuuttia, mutta se on siinä. Kato, tuossa on toi auto. Mikä on hoitinen putki. Niin. Mitä voisi Tokmanilta ostaa? Kumipatja, uimapatjat lähetään sinne. Ai niin, Tokmanilta joo. Lähetään sinne. Olis kiva. Niin, laiturin päästä vaan. Tai edes siitä maastaa sieltä. Totta joo. Tämä on kuitenkin jotenkin niin ihana paikka. Tuossa on niin kun... Se on hyvin jännä. Se on ihan oma viehätys. Ehkä se on toi, kun se on tuossa maan tasalla, tai en mä tiedä. Niin, mä veikkaan, kun on se hotelli vielä, sieltä voi hakea jotain pientä. Mut tiedätkään, jos tää... Niin. On se jännä juttu oikein. Tuo on kiva hiljasta ja... Niin. Jotenkin, ja se on joku tuossa maan tasalla. On. Ainakin mun mielestä siellä on jotain. Tää on kyllä. Lippanantajaksi. En olisi päässyt varmaan sitä ruohalla keilata. Haluatko jatkaa sen tarinan kertomasta, joka käytit äsken kesken? Oi. Niin kuin tässä oli ne, että jalat tuli tästä ulos. Mä muistan. Niin, sulla jäi se tarina kesken. Sä et kertonut sitä. Ei siinä ollut sen epätarinaa. Se oli vaan muistat sä sen. Joo. Siellä on muutama. En mä halua, mä en syö leipää. Mitä sä haluat? Siellä on muutama. En mä syö leipää varmaan. En mä sä sanot, että leipää on totta se leipää. Etäkö? Ai niin siihen. No se on melkein jää. Niin ne lihapullot. Kato, kun mä sanoin peruna, mä tarkoitan perunot, niitä lohkoja siinä, mikä siinä oli. Joo, mä tarkoitan. Miksi se on?
Perna hotellille. Juu, tuli viimeksi tosi nopeasti. Kuitenkin. Joo, okei. Okay. Joo. Iva, moi. Mä tuot tapas kolemaan. No meillä on tarpeeksi ruoka. Kuuma päivä tulee. Se on ihan kiva. Mun on pakko istua. Ai vitsi. Siinä on oikeesti varmaan just se 2 minuuttia. Mutta kun pitäis päästä erollisen takarosyyn jää. No toivottavasti sitten. Tinkun. Oikein hyvin. No tuntuu tuossa istuttiin, että varmaan helppi. Mä leikkasin, että 18. Niin. 6 euroa oli pohja. Eikö 7? Joo. Se vähän eri 12 ja puoli. Missä on? Eikö se huoneeseen? Mulla olisi avaimia kädessä. Tuolla. Ihan alimmaisen. Noniin. Mulla on ihan kiitos. Niin se olisi ollut sitten semmoista miettiä, mitä... Me oltais vedetty nyt jotain ihan tämmöistä sontaa ja sitten... No meillä olisi ollut nyt 2 pizzaa tässä, olisi mä hattuinkin mulle ja sit olisi pitänyt jaetella ja miettiä mikä riittää ja mikä ei. Ehkä se on semmoinen, mikä pitää jakaa. Ja samalla. Nähä onks ne mitään naapureet. Niin. Voitko mä mennä nyt sille puolelle? Haluatko mennä sen oravan puolelle? Joo. Vai haluatko mennä siihen? Niin siis sinne puolelle mä toivoisin mennä. Tää sama asia puolessa. Niin siis. Meet sä sille puolelle missä katsotaan orvi vai...
Vai orava siihen toiseen puolelle? Niin mä tarkoitin alun perin. Eli vasen vai oikea? Mä luisin oikea. Okei, okay, no voit mennä. Tulee mieleen se iltakäyrä silloin. Niin jos kyllä Hesestä olisi voinut kyllä ottaa, ne oli hyviä perunat. No, todella. No kun mä ajattelin, että mä oon ne paljon ruokaa, niin se olisi ollut aivan. Eiku hukkaa. Mä veikkaan, että nytkin jää. Jää. Ota, anna se määrä. Sehän oma reikki. Kukaan ei sitä. Niin. Otetaan tosta reikkiä. Vetti liian pitkään, ettei mitään punkkeja tää tuommoinen. Mulla ei... No mä en sinne mene, ettei... Joo, olet. Niin. Ensi ottaa hieno video. Mä mietin. Vahingossa se näyttikin jatkuvan. Mä en saa sitä kiinni, eli se pilasi. Niin mä mietin, että kun mun piti laittaa se ovikin, mutta mä en laittanut. Laitoit sä se ovinkin? Hyvä. Mä aloin huolestua. Toi on vähän ankennakki. Tästä ei olekaan muuta mennyt huolestua. Niin. Tää silleen, että... Ai niin, ettei mitään hyötyä, että se ajaa tänne alas. No onhan se sinänsä. Ai niin. Mä olisin voinut jäädä tässä kyydissä, että sitä on tänne. Sitten meillä olisi pitänyt mennä niin kauan. No siinä on se sivuovi, että ei se sinänsä... Olisi se ollut lyhyempi muuten. Niin, no totta. No joo, muuten joo. Tämä on hassu näkemä tappu. Vittu mene. Nyt mä pysyn paremmin paikallaan, kun mä oon... Ai joo. Hillit askeleet. Vittu. Kuvamateriaalia on kyllä riittävä. No niin. Toihan.